Tässäpä näitä on. Pilot Street 2, 1, 2, 3, 4. Verrokkina toi 186, 244 Shinko ja kulunut Kenda. Mä mittasin, niin tossa oli vähän yli 3 milliä keskellä kuvioa. Tässä on parhaillaan 4,5 milliä suunnilleen kuvion syvyys. Tää menee tää kuvio tänne oikeastaan ihan niinku laidalle asti. Tää ei sormeen sillä tunnu, tuossa ehkä pikkusen niinku näkyy semmonen sävyero. Että onkohan siinä se kohta, että missä alkaa toi pehmeämpi kumi sitten täällä sivulla. Et on kyllä mielenkiintoinen päästä koittaa, että onko tää oikeasti yhtä hyvä rengas kuin mitä puhuvat. Mutta ainakin niinku profiililta ja muodolta näyttää kyllä tosi mainiolle. No, sen näkee sitten joskus ensi keväänä luultavasti.